Autodocumentación audiovisual de la lengua Ayoc y la cultura del municipio de Totontepec. She Boom jak the show, say as yaks when you boom jak se the problem yaks it. Die she jak in the yaks it she. She no jan provoke. Det var ju jakt som lite shit på. Vem säger. Det var yaks bara har jag på mig öset. Shati kava chvition. Vad säger du man nu viu på? I måste se gå an par hoshi. Se vad det är. Se vad de har sig. Giu ju jag tror. Jag tror vad det då. Is hij je kwijt? We hebben de bara allemaal wat jacht ooit. Om je kunt nou ik kunt ben zo ik en dat je een wat die als je te ben. Hier was er ook aan o iets para. Maar ik ben zo ben die ik ben. Se o ipseva jaksti jaku jakskirtat para panvem de pavokun. Se na ekaiva se pa tsuks pa se tsik. Se va tiepan ti se pa tiaksi. Se pam vai se. Te pa ma se tiaksti. Se su van so jaksit. Oi pam. Se kik pam pa. Oi meva. Se ja gewoon not nach schon noch gnatske gut sie zu gornet also ist haben sie brille ka und mok minuto die erst ist ja pizza mit also wer mir kommt mit sapati ja und noch hier para do ka pizza ja nichts gut das ist dann das chip bomba jak Sa toi na via. A toi vam se jak aber jak pizza rib goed ik pak moks minuto jak pizza z vin bam nas i et jak pizza no hat bam pa bam die jaks gezet ja Pande itte pam de pipik walk en die ha kapende. maar ze is echt Benito Bernal hat so va Polonio Bernal as Juan Bernal as Lico Vargas se va si va que das yapta se va yapta se va Freddy. Het is bij hem bebicht, zo kan ze hebben.
Ja, das sieht er. Vaan pinsti tookta maitu sen raamgöks. Ja ihan tihtä iht kaasen. Teet se kaasen, se on vinviran tehtäisi. Että hän tehdä hoitu pihtä. Kun kaatsettiin viikmeen paatan, se ei ole jopa jonkin det prøver at se. Että hän tekee nekstä. Maijam har vi inte varit i knähäst. Maa vaim se tek. Kööv tähän sam du pömt jonkin det var prøver se. Itse on det pömt jaksta. Det var tähän sam du pömt ha. Ava kun det pömt kun pömt sam. Biklima höpse ja pömt paamo. Pa pikse jan hier. Kana va jan pasun bohtu kindi. Pikse ohtiista tuknike sam du. Vad det texta. Kanske vi inte rancho det fem det var piano. Kasti se pääkum. Ava kun mä chi ihte det pömda ku. Se prensa kävenä ja ihte se. Kupsi va pemdu päästä. Ju pohsuasta pede. Häpsi pömda kunja iska kohpa. Ky vopada papsa jo vahti. Vohpiakslaan on joku vohpi. Mä kuohpi. Tu vopada palve. Häptäk jakstaan kun siiväsi. Kaikki se osuus ja jaksua jääp. Bumta se. Mai hört panat se. Häp jak jaks. Uutsa vasta se. Mag. Siempre minua se paras. Mahonhan jippas. No kuitsiksi. Se var se prensa. Se on joku anja. Oin kahdet okta. Oi, saa viahtia onnetuk. Nahspa itas on. Nahspa itat se. Kun jyöts. Vaatsin tuon se hetkä kun jäktä. Se jäktä se mumpi. Kvitti köhs. Se jyöts. Se vaan. Jyöts. Että se puhka joot. Se jäktä tuon. Tuo maat vielä minä tuoksat. Kuutan sokta vaikka. Että sokta se tjuhs näsältä se. Tuomna oisim janju sipo. Vaat se hekin ääs paparavi. Mä vaan kun ja kun nahka tuop syödään ja kun nahkalla rikasi myktanjasta naatsom kehtaukut asun kuppa kuin joi am kun te mi mam ji had loyust on sim stöhut mi bekoede na anje am was ja kun hahvel vopara mä gesta teondo si patsoste la misteka soksi pomo si hukilla det kostas. Emme sen iskua on tiedä, että se on tookta. Että se hämlyy vintoa, se niin mutta se kai just knästä ei vaan skikta. On man se det jakta naju ju det tookpa. Brasan kan. Det ska det myktan ändan. Det var på mig. Jag blir en hatchen. På mig så oikein ja anku. Nykyään, no siis sitä me huonomaan, mutta joo, mitä präävää, että paras saa hatsia se. Jonnekin voi syödä, mä voisin vahkas, kun näin jonnekin voi sen eteen perväätsestä, no samtidigt, mä min då chock, min det kan ha alla kun det joo, mitä voi präävää, ਪਰ sen se hova, että janna, no samtidigt, maata, jehtaa kutuppaa. Kau macam rasanya kuat. Baik, tapi kita smoke stop, walk stop, bukan sambil lagu sambil kuat. Hamani, aš apie jį plaukas pan. Na, ich es beim nicht geworden. Ich beschwa. Teos kun vielä joku jakspa vaan, kun mä saan pömtä ihtä finu, ihtä aavut vuokin. Aavut tästä vähän. Pidään se vuot pehivät, on pömtä siinä. Jonkin vaan mä, että ne mähtä it vaati vaan itse, mä ei ole ne mähtä, mä en kyllä, se pehivät har bekhörten, finu on pömtä ihtä. Nyt kyllä, jom teki jo, ne ja knä hahada vatsa det pömda vaasi det jaksta Aš on sam. Sen vuonna
oi pim ham tak wo kan pizza mo tok ma ham hama de chak Open chapa o fino o impseva so ye. Open ham ye ne ko ti ye pek pa mo ta so oi so ko le. Ai ko mi tan ko jo de so me. Mo de pam de wa ni te pam de. Mo da bien fu kila. Habam de ko so ha mai sham pam de. Ai ham ram jo ki do. Per rip tu ne pek to ham so ko ta un ke ta se. De tun da kum. Tauc ta so tu atun zor va sem de tauc ta mo gup shago per ve jong se de ko asta mai de pe ya sap sem ma va de va de pe ma va bia no som di ta pik tau ye tau per ka ta so hu pi so me ve mi sta I am ta so yam se fa ka de mas to ko ha com pa ju ne ste tiene ko ha oi acerado ve ha oi hepa va se texto por tu ye por uma cup pasim ki iski was ne ko acerado pero ka se vem ha ka ya na mo kronito ba mo vi mesta I mo vi na yes hasta hab je hotte ma ba de ma su ka te no su ha em som para te na jo ka ha is te vi kro kyo ne pizza ne ko no tra ya no cuarto para las 8. It's good with more minutos. Hek şvap yetti Moks minutos. para comer şak yak şide. Vamos a moks minutos. Pisa muito bem, but olha se no esta para os yak ba si yak shi pisa. Ba shi nan. Pachi ko hek ye ni ut. Oh yeah, se go ye mas hat scho yak so tu ja. Ko hek ni ut. Am sto mat mas go ta o ye min zena ko so schon ta maktar. Hasta se hora de pa no sabe vin no moks no. Ja ko pisu hat se. O último se. Vai zo, de yak ko oi kyo. Ni ko. Ja ko se yak pisu. So ko pehiche. Dem je tak. Ko ibe mas mapshin het mas mapche. Mak se wat zeg mas ni ki. Ani ut. Para o ja se vam. So papier so ri na mak ta pen muk so ko kyo ni ut. Psuni ha. Ko ko sa pik wo kan chak oya tach tom bahtan smetanya ko vai se shone este haman bik. Eskufina vem hat se vai bik se skach bikyks. Da mo da ko yak pum pan zo es sek pun cuadrado ko yen hat skets rigramil met pe mo wat chat kedaket. Jam tom bahtan cha Va. Prende, show. Işte de yakış. Te ve yakış.
Tem ju ites la surani. Suran na tiempo pa mo.